Nyt se on päällä tää kamera. Ei se mitään, Jonen kanssa tässä heilutaan kohti Sivaa hakemaan. Mä en oikein tiedä mitä me haetaan sieltä, mutta karaoke-teltta on niin vittu, että kyllä raikaa parvekkeelle niin hienosti, ettei voi paljon mitään. Jonella on toi mun hieno pastorin takkia. Ja hattu. Moi. Morjens. Mitä Aleksi toi? Eihän se Aleksi oo, kun se on Alvari. Alvari. Mä mennään kattoo sitten tänne näin. Minä? Me lähdettiin Jonenkaan tässä hoipumaan kohti Sivaa viemään tyhjiä tölkkejä. Ostamaan niillä rahoilla sitten. Ja lisärahoilla ehkä. Lisää kaljaa. Huomenna loppuu ryyppääminen. Tänään oli sahtimarkkinat. Mulla on kyllä paljon videoitakin niistä, mutta en mä viitti. Tai en mä tiedä, viittiks mä laittaa niitä. Jumalauta kun lämpi. Huh, oikein paistaa, saatana. Paistaa, saatana, mustaa paitaa, niin vittu, et on kuuma. Muuten huomaatteko, että no nyt mä en näe tästä insistä yhtään mitään. Paras on kyläraitti on tyhjentynyt ja se on varmaan aika hiljainen sitten koko talven ehkä. Jone tosiaan ihastui tuohon mun kaupunhattuun niin, että se tilas vittu jostain netistä itselleen tuollaisen samanlaisen. Mä oon toi joskus kiihdytyskisoista ostanut, taisin mainitakin jo jossain videossa, mutta enemmän on julkaissut videoita. Enkä varmaan julkaisikaan. Ei muuta kuin kohti Sivaa. Sun video päällä? Oh. Helvetin väri näkyy tää mun törkeä fleda vittu. No ei toi törkeä oo, toi on aika hieno. Tuo aika hyvä. Pitäisikö meidän ostaa siihen sit valkaisuainetta? No niin, mutta ei musta tukasta ihan valkeeta saakaan. Harvoin. Niin. No, vielä. Oh. Ei muuta kuin laitetaan. Tässä on hullu kore. On tässä. Olisiko mä saan tänkin vittu? Ihan saa tehdä auki. Laita se roikkumaan tohon. Ihan saa tehdä auki. Ei olekaan. Tää on pullonpalautus veninkiä. Muutamat kaljakat tuossa Jorenkaan otettu. Onhan niitä tullut. Iltakaljoiksi. No niin. Eihän sitä muuta tarvitsekaan kuin iltakaljoiksi. Eihän me mitään muuta opettu. Anteeksi. Tarvii siivouspaperia vissiin. Onks se mennyt saatana Fantaa juomaan? Ei, kun toi. Voi vittu, on suokin huvit saatana. Se vitut on ku. Oottakin näin huoli. Mutta kyllä se sen huoli, kun se huoli kyllä nää viinakaupan pullotkin. Eikö poista tölkki? Se pitää poistaa tuo talaosa ensin. Täältä näin. No sitten se vastuu. No niin, no se nyt on oikeastaan, se pyörittelee niitä. Viivakoodi ylöspäin.
Niin, se toimii kyllä paljon paremmin sille. Nähän nyt edes se menee. Jota roski. Mikä? Jota roski. Ei, helvetissä. Tuli hylsy. Hylsy? Vähän niinku syömätön kanan, pilaantunut kanan. Tässähän me, no ei meidän tarvi, kun me voidaan sieltä paistaa tuota noin kotona niin broileri. Niin, on se jauheliha, tai noin lihapulossa siis. No niin, no nekin menee hyvin vittu riisin ei. Kanssa esimerkiksi. No menee vittu. Tää on aika hidas ja hankala kone. Siellä taivasta. Viimakoista. Tällä. Täällä ei, sellaista kannattaa tehdä. Ei helvetissä. Se pitää olla ihan pulleena. Taita sen tällä enää. Ei vitussa. Kato, tälle näin. No, joo, kyllä mä näen. Kyllä mä näen, mitä sä teet. Mä menen tästä vähän kauemmaksi, että mä näen, kun näitä Jona syöttää näitä se. No, sitä oli joo, joskus tossa noin. Niin, kun ostin kerran täältä Lapin kultaa paketin. Älä niin turhaa litistä, kyllä ne menee normaalisti. Tai ainakin mun mielestä. Täytyy litistä tänne, mitkä ei mene. No, mutta se ei vielä hyväksy. Nyt tuli taas sinne, että poista tölkki. No, no mitä, tässä nyt ollaan Sivassa syöttämässä pulloja. Eikö, niin sanotusti. No miksei se ime sitä? Poista tölkki lukee taas. Niin, no niin. Ei mitään murmelit. Päätän raportin, niin tähän sekoiluun. Se on morjens.